Se menee tonne jonkkaan. Joo, siellä nyt samanlainen. Joutsan vesihuollon toimitusjohtaja Tapio Kämppi, mitäs nyt tapahtuu? Lasketaan sormia tyhjäksi. Nyt kun tuolla kokeillaan, nyt kun se tuolla vipuvarrella paremmin. Niin. Tuo tiivis, niin sehän vetää silloin tuolta ylivuotoputken kautta sen korvaa sinne sisään. Onko se ihan viisas sellainen systeemi sitten se? Paljon se nyt on siellä? Sitä näkyy jo 5 senttiä tuosta tuloputkesta. Varmaan rupeaa, että häiritseekö nämä valot? Eipä voi, sitä voit pitää kiinni tämän valon. Näkee kiinni jo vähän. Toi on se putki, mistä se tulee, se vesi tänne sisään. Ja nyt se tyhjenee. Se tyhjenee. Taka siis, että ei mene käyttöön takaisin. Niin. Oho. Sikaput pitää laskea sinne taas. Joo. Me se tuohon puoleen väliin, niin me laske. Tuomisesta laitetaan.